Thomas Jäken, mikä saa miehen jaksamaan ja jatkamaan? Tällä hetkellä on se varmasti se, että rakastaa lajia. Että mä oon aina rakastanut pelaamaan, niin kyllä tässä kun vielä pystyy ja kunto on kova, niin kyllä miksei. Jos mietitään siitä, että sä tulit, onks mennyt oikeesti, 2002 Crocodilesiin ensimmäisen kerran. Joo. Niin miten Vaahteraliiga sun mielestä on muuttunut 20 vuoden aikana? No silloin 2000-luvun alussa, 2000-2010, niin peli oli kovempi silloin fyysisesti. Ja silloin vielä kuitenkin tämä koko laji oli sillä tasolla, että me ei tiennyt paljon siitä CTEstä ja kaikki tämmöisiä vaaroja, mitä oli, että kun taklataan väärällä tavalla ja tällaista, niin sehän oli kuitenkin, se oli paljon kovempaa silloin. Niin silloin tultiin varmaan paljon enemmän kypärä edellä myös. Tuli paljon enemmän kypärä edellä ja joka pelipaikassa. Ja silloin kun esimerkiksi receiverit oli joku tämmöinen sisäkuvio, niin oli se, siellä oli oikea safety odottamassa, niin oli se hengenvaarallista. Niin nykyään putoilee nenäliinoja aika helposti. Joo, no ne putoi tuossa varmasti heittopelissä helposti, mutta sitten toisaalta niin tuomarit oli silloin parempia niin kuin kutsumaan kiinnipitoja linjoilla. Hmm. Että nykyään se on jotenkin muuttunut niin, että mitään ilmeisesti ei ole enää niin kuin kiinnipito, että ne vois, tuomarit voi sanoa, että joo, että sä oot liian kaukana niin kuin pallossa tai pelissä ja sun pitää yrittää paremmin, mutta sehän on periaatteessa ihan sama. Kiinnipito on kiinnipito ja en mä ymmärtä, että kuinka Suomessa on niin kuin mennyt siihen linjaan, että tiedäks, että ne voi sanoa, että joo, että sun pitää taistella kovempaa tai jotain tuommoista, että kiinnipito on aina kiinnipito. No mitä jos muistellaan vähän menneitä vielä ja kansainvälisiä matseja, pelattiin Eurocup-pelejä, ne oli aika kovia niin, silloin. Siis se... Ne Eurocup-pelit, mitä pelattiin Crocodilesin kanssa, niin esimerkiksi Vienna Vikings, niin... Joo. Oli siis aika kova matsi. Se oli eri tasolla. Euroopan futiski silloin oli kova, koska silloinhan meillä oli vielä NFL Eurooppa täällä. Ja meillä oli tosi paljon pelaajia Euroopassa, joka vielä yritti, ja niillä oli tie päästä NFL:ään. Ja sen takia niin kuin siellä EFL, se esimerkiksi jos Vienna Vikings, Braunschweig Lions ja tämmöisiä, niin siellä oli tosi paljon pelaajia, joka sitten pelasi NFL Euroopassa ja sitten myöhemmin NFL:ssä. Ja päinvastoin. Niin ne parhaat varmasti joukot silloin Vienna ja Braunschweig ja tämmöisiä kovia joukkoita, niin niillä on oli pelejä, jotka oli tullut NFL:stä, joka tuli niin kuin lopettamaan urakin. Tämmöisiä, jotka oli ollut niin kuin kovin tasopelaajia. Mutta olihan siellä hieno käydä ja aika tiukillekin laitettiin. Joo, kyllä täytyy sanoa, että silloin varmasti meidän Crocodilesi niin kuin yllätti aika monta niin kuin joukkoita Euroopassa. Että ei ne silloin uskonut, että me oltaisiin niin kovia kuin me oltiin. Se, mitä meillä ei ollut silloin, oli ehkä kokemusta korkeammalta tasolta ja kovista peleistä. Niin Suomen taso oli kova silloin, mutta meillä olisi ehkä tarvinnut vielä muutama pelaaja, joka oli ollut vielä korkeammalla tasolla, joka olisi kans tullut meille ja saanut meitä niin kuin ymmärtämään, mitä se vaatii olla sillä tasolla, mitä EFL oli silloin. Vielä loppuun semmoinen kysymys, että kuinka paljon polttelee toi syyskuun 9. päivä tuossa naapuristadionilla? Silloin on ollut tulla katsoa. Kyllä se on vuoden kohokohta. Se on vaan niin. Niin, sen takia me ollaan kaikki täällä. Toivottavasti ei olla katsomossa. Ei. All right. Me ollaan kentällä. Kiitoksia. Kiitos.